Toihinkin kohtiin vähäsen leveämmäksi jättää kuin toisen. Harmi kun ei tehdä ihon poistamia, olisi voinut tässä näin videokameralla kuvaajalle selittää, että miltä näyttää rasva ihon alla ja... Niin, rasvakudos. Se on niin hauskan näköistä. Oikein läskiä. Se on kiva, kun tekee esimerkiksi subdermalia käteen. Niin se on hauska, kun sä tiedät, että sä oot niinku suunnilleen oikeassa kerroksessa, kun sieltä näkyy niin keltaista mollukkaa. Onko siinä kierros kahta? Ei, noin tytöt lähtee, ne tulee 3 tunnin päästä ja lähtee tätä kahville. Okei, no hyvä, sit mä vielä turhaan pidän. Ei oo hätähousuja tällä kertaa. Ei kun mietin, että pitäisikö pitää taukoa kohta, mutta... Oot silleen käsi alkaa tärisee ja... Ei minulla on tää ihan... Minä vaan tykkää tehdä, jos pääsee tekemään nopeasti ja putki. Tässä pääsee vähän niinku sellaiseen soneen.